Pidä sitä pohjassa koko ajan. Ei kun siitä se käynnistyy, kun se painat uudelleen ensi katkii. Ystäväni suositteli minulle Vitaproota, koska oli aamuisin niin kankea, etten meinannut saada suppia jalkaani. Nyt se ei enää ole ongelma. Ja tykkään käytän tuttia vaan. Tässä harjoitellaan tutin syöntiä, mutta ei oikein onnistu. Tässä viihdytetään rotaviruksen kourissa olevaa lasta. Niin 160 euron arvoinen. Niin, 40, ei 80 itkut on nyt. Siiri, katoppas tänne kameraan. Katoppas. Siiri, kato. Katoppas tänne kameraan. Siiri. Minä syön mieluummin nyt. Siiri. No elä nyt, innostua. No niin. Jatkuu seuraavassa osassa. Tässä on dimmeriä jossain.